No niin, tervepä terve taas kaikille ja tervetuloa nyt takaisin tänne Happy Wheelsin pariin. Kyllä sitä nyt ihan älyttömän pitkä aika, kun olen viimeksi tehnyt Happy Wheels-jaksona. Ja ei, minä en kuollut sitten siinä 10 000 tilaajan spesiaalissa. Vai kuoliko? Oliko minä sittenkin zombi? En tiedä. Tänään miten minun kanssa pitäisi ehkä justiinsa tietää, koska miehän se siinä kuolin. Tai vai kuolinko? Tai ihan sama. Se on semmoinen yhtä mindfuckia koko homma. Mutta nyt jatketaan, eli User Submitted Levels. Tällä kertaa päätin ottaa ratingia this week, toisin kuin today. Ja täällä näyttäisi olevan aika lailla hyviä kenttiä, joten sitten lähdetään. The plane crash full features a challenging survival level. Passenger flying out and screaming for their life. Sorry for the glitches in the world. Jaha, eli tässä on glitchejä. Kiva. Joten aloitetaan. Saattaa ehkä sitten mulla kestävä. Oho. Well. Oh shit, this is laggy. Oi! Oh god! Oi perse! Se taisi vissi osua maa. No! No se ei vissi menny ihan sitten oikealla tavalla. Otan mikä nopeasti kaatamassa nämä minun asetukset, että minkälaiset näyttää, onko täällä minun veriasetus jotakin. Juu, pistetään tuon takaisin ykköselle. Okei, okay, joten user level browser ja kokeillaanpa sitten uudestaan. Okei. Okay. Joo. Oi. Okei, okay, nyt ota jostakin kiinni. Ota sen miehen naamasta. Oi. Kyllä me tästä selvitään. Pidä vaan poika kuule kiinni. No voi vittu, nyt siltä lähti pää. Mitä tuli tuon tässä myös sisään? Ja mitenkä, miksi mä mennään ylöspäin? Hei, nyt nää tyypit on... Jaha, ja me kuoli. Okei, okay, yritetään tulla sitten. Ota kiinni rinnasta vaan, ota kiinni rinnasta. Can I shock him please, man? I know this is... Tiedän, että tämä ei nyt ole ihan mikään paras hetki siihen, mutta... Yeah, fuck it. Mamma. Okei, okay. Okay, sitten mennään ylös. Oi. No, ei siellä mennyt oikeastaan mitään muuta kuin jalo. Ota kiinni. Sain kiinni! Sain kiinni sun vaginasta! Okei. Okay. Tää on vähän erikoinen muoto kuusisista, jaha, ja se kuoli. Okei. Okay. Wii! Voi vitki, ota kiinni. Hei, nyt siihen päästä tiirti. Me putkasin sit mun jalalla. Tämä se osa, mikä on vielä kiinni tuossa mun jalassa. Oh, I'm coming, oh, dip. Otteeko sen kiinni jostakin pilvestä? Oi, sit mennä. Hei, ai, user vaan. No, en ihan. Ei, tota on mahtava kenttä. Grab the breasts! Ota kiinni vaan niistä rinnoista. Hello, Deb. Oh god! Ja sitten Leija on katossa ja nyt tulee kohta kova törmäys. Eikä ei sittenkään. Hemmetin tuoli. I'm taking you. Nyt alkoi matsi. Ja me otan tosta vanha ukon persestäkin kiinni. Nyt alkoi matchi. Ai, kaks pöön. Kaks on myös kiinni. Sain passiut, herra penkki. Fuck off. Hetkinen, what? Wow. Yes, okei. Okay. No nyt me ainakin selvisin. MK Fatality, Mortal Kombat, Fatality. Ja sitten taas jatketaan. Grab me, wait the. Okei, joo. Siis, okei, ylös. Aji! Aika siisti fatality oli ihan. The Battle 2, jaha, eli on vissi ollut Battle 1. A short level, jaha. That's all I need to know. Sittenpä mennään heti, kun tää kenttä vaan nyt lätää. Jaha. Mitä? Hei! Shake him off! I've had niggas all my life and it ain't gonna change right now cause I'm just a bloody useless redneck, oh yep. Hei, come on, yep. Ja me nyt en sitten aio olla tässä niinku mikään tämmönen rasisti, että... Mutta... Se on vaan niinku, että osa näistä Amerikan punaniskuista vaan on tällaisia. Mene, kyllä se pääset sieltä. Asetat tähän MacGyverin tämä. Hei!
Mitä? Kuka siinä siellä on? Terve! Minä vaan menen täältä. Okei. Ja kanuna ja... That's what you get! That's what you get for taking my money earlier! Ja yhtäkkiä tuli vaan tämmönen käytännöllinen vene siihen, okei. Eli siis tosi kanssa niinku pitää pysäyttää. Ai vikki, sehän pitäis päästä. Oi nyt. Jää sinne läpi. Level 4. Se oli aika surkea ja etuperin voltilla voitto! Tuo laskettaa voitoksi. Sano kuka mitä tahansa, tuo laskettaa voitoksi. Stop doing that. Siis... miksi, jos niinku on semmosia niinku kenttiä, mistä ei kukkaan pidä, niin älä sitten sinä tee semmoista kenttää, jossa siihen vaan niinku sanot sen. Siähän voit reitittää sen niinku vaikka yhdellä tähellä. Tai nollalla, tai mikä se nyt onkaan se minimi. Mutta älä sitten itse tee tämmösiä kenttiä. Sword throw epic. My first sword throw. Okay. Miksi on aina Justin Bieber, joka on tässä? Miksi se voisi olla joku vaikka muu? Siis... No niin, heti kun me sanoin, että pitäisi olla joku muu, niin heti me tietenkin kuole. Erittäin hidas kuolema. Ja no, siinä... No ainakin vanha mies saa elää kyllä nyt onnellisesti. Tommonen pikkunen hipasu ja siitä jo verta tulee. No en osunut ihan Chuck Norrikseen. Se on tuo perhana alusta. Viimeinen miekka, saanko molemmat? Saanhan minä! Hell yeah! Okei, okay, sitten seuraavin kentti mitä täällä on. Rate if you survive en. PewDiePie vs. Toby ei. Tobuscus Pogojab ei. Koska en ole Tobuscus. Kill them all. Nope. The gear. Mines may blow your arms off. Häh? Aha, okay. Press space to grip the gear. Siis... What? Ai jaha. Pass this test. Minä täältä... Excellent. Attack to wall. Loistavaa tavaamista. Let's hit the hard obstacles. Harder obstacles, okay. Jaha, miinoja. Ei haitta. Ei haitta. Ei haitta. Get your freedom. Wow. Okei. Okay. Mitenkä pitkä tää niin mennään vielä jatkuu tää kenttä? Okei. Haha, short. Okei, eli kaksi puuta riitelee keskenään. Riitelee keskenään. Jatkokoop. Wow. Okei. Ihan semmonen normikenttä Tobas. Jotenkin Tobuscus on tullut kyllä suosituksi täällä. Soccer ball fall. Hey, that actually rhymed. Wow. Laggy as shit. Täh? No, menee nyt siitä. Siis tää on niinku taas yksi versio niinku Glassfallista tai... Juu, ei. Okei. Okay. Rope swingit on aina mukavia. Tietysti jos ne on hyviä. Oi, mitä? Okei. Okay. Oh, fuck. Ja niin hän päätyi imemään omaa moloaan. Oh. Ja sitten mennään ja nyt ota pitkä lento. No älä sitten ota kiinni.
Ja sitten mennään. Otan nyt kiinni. Wow. Ei, fit. Aha, okei. Okay. Okei, okay, nyt. Ota. Okei. Okay. Jep. No voi vittu. No, katsotaan nyt mitenkä tässä pääsi. Pää jäi sinne. Boom. Ja tuohan se auttaa paljon. Tää näin nyt, tiedä, katsotaan mitä tässä käypi. Odotan mielenkiinnolla, päästäänkö maaliin asti. Jep. Kyllä päästiin ilman päätä. En minä tarkoittanut tuota. Okei, jotenkäs. Star Power Vehicle. Seems legit, joten aloitetaan. Oh. Space Arrow Shift Break. Miksi ihmisen minä haluaisin jarruttaa? Okei, nyt ota sitä kiinni. I've been working on the railroad. Tuo on kyllä aika kova ääni. Joo. Eiköhän me olla jo ihan nähty nuo kentät. Scary Baldro Rope Swing. Vaan koska tässä lukee Impossible, minä haluan haastaa itteni. Mikä tekee tästä PewDiePie? Oikeesti minä haluan tietää. Sitä on vaan pistetty nimi PewDiePie. No. Tää ei oo mahdollista. Oh, se repii sen kohta. Tai ehkä sitten repii. Etuperinulta. Ei sitten. Päättän taakse. Okei. Okay. Ja. Wow, se on lähellä. Hemmetti, että on likellä. Okei. Okay. Selvisin. Okei, okay. Regular Pogo Jam. No ainakin joku on rehellinen, mutta aina ei siltikään pelata. Run over them. Epic run. Epic. Ja taaskin pyörätuoli jäi. Oi! Häh? Okei, eli tätä ei ole siis selvästikään tehty tälle tyypille. No. Joulupukki. Näin joulun mielessä. Hou hou hou! No tontut nyt ei päässyt perille, mutta who the fuck cares about them oikeesti? Pogo on duty. Yeah. Can you survive? Otetaan sitä selvää. Oikeesti. Minähän en menety vielä. Noni. Ai jaha. Selvä. Reilujen kerrosta taas kerran hyvää päivää. Okei, mennään tällässä ja... It's in my diction, but doesn't look like a fucking game. Ja nyt ei ollut kyllä tarkoitus tehdä mitään PewDiePie vi... Eikä me siis oikeesti pääse tästä jatkamaan. Wow! Minähän meni... Mikä harppuna persesähän ei minuun pidättele. Kato, mulla on uusi molo. Se on aika pitkä. Minä on niin lähellä! Ei. Kyllä minä tämän vielä tästä vielä läpi. Näin ja... No, poika nyt jos menehtyy, niin se ei oo niin hankala. Tai niin... No. No niin ja nyt. Mene sitä yli. Okei, okay, ja... Fail harppuun. Jee! Can you survive? Apparently I can. Se yleensä aina kun näihin pistetään tätä Impossible, minä haluun testata, että onko se. Pyörittu, no. Onko se niinku oikeesti liian hankala laittaa silleen, että se on niinku pokomiehelle tehty?
No joo. Onnistuhan tää näin. Noin. Okei. Run, run, run. Go forwards. Don't go backwards. Hyvä englanti. Jaha. Ei muuta. No, mennään sitä eteenpäin. Nyt on vaan pelkkä etunuoli pohjassa. Poika ottaa tuolla kyllä vähän kärsinyt sitä. No joo. Your son is dead. No shit. Throw him off. Sinne se meni. En osannut ihan aavistaa tuota. No jaa, vielä ehkä viimeinen kenttä ja sitten. Dead shotgun revenge. Tähän tarvittaankin. Did you stole? Gotta love the fucking English. Kyllä minä täältä pääsen. Yhtäkkiä Novasta onkin tullut sitten isä. Olisiko se sitten tämä? No on. Mit? No niin nyt. Otan ne kädet sieltä ylös. No niin jo. That's what you get for being a bad son? Fuck you! Mutta jotenkin pää ei lähtenyt irti. Okei, otetaan vielä Oh My God Spikefall. Okei. Sit mennä. Ja... Aika pro. Mutta niin, kiitos kun katsoitte. Toivottavasti piditte videosta. Muistakaa jättää kommentteja. Jos piditte, voitte panna tykkään-nappia. Jos oikein paljon piditte, niin voitte lisätä suosikkeihinne. Kaikki on ihan täysin vapaaehtoista. Ja sitten vielä myöskin hyvää itsenäisyyspäivää teille kaikille. Mutta niin, minä olen Mr. Jallu ja me näemme seuraavalla kerralla. En minä tiedä. Ehkä Minecraftin merkeissä. Tai ehkä jopa Amnesia. Mutta niin, heipä hei!